ja leppoja. Teemu Koske aita. Ei uskalla. No. Jännitteinen. No ei se paljon tuu. Mä oon joskus lapsen kanssa tehnyt. Kokeile. Ei oo paha. Noni. 10 euroa saat heti maanantaina, kun mennään täältä pois. Noni. Äkkiä nyt. Noni. Kyllä ei se paha oo. Kokeile nyt. Noni. Nopeesti. Tee sille ust. Nopeesti. No kokeile nyt. No ei siitä tapahdu mitään. Kokeile. No eihän siitä tapahtunut mitään. Tuo pois päältä. What? Ei se on päällä. Se on toi aita, mikä tuolla on. Jatketaan matkaa. Me ollaan Teemun kanssa menossa tonne telttailemaan. Mennään tohon Vääränjärven telttailupaikalle. Ja huomio on luvattu ihan aurinkoista päivää. Ja sunnuntai siellä on vähän vettä. Kun tullaan takaisin päin. Ollaan vähän niinku tän Saarenjärven toisessa päässä. Et nyt huomenna sit mennään tonne, ei siis huomenna, kun sunnuntaina mennään tonne, mennään Kattilajärven kautta ja sit mennään Urjan kautta ja sit mennään sitä kautta tonne Nuuksion toiseen päähän. Sieltä sit kulkee dösät. Katos, siinä on lampaita. No lehmiä. Ei oo kuin lampaita. Ne on hevosia. No joo, kyllä lampaita. Velskolan toimintakeskus. Espoon seurakunnat. Tämmönen paikka. Väentupa ja saunaa, keittiöruokailua ja uimarantaa ja kartano tuolla tien päässä. Vääränjärven tie. No niin, siinä on Vääränjärvi. Lähdetään tästä sitten vasemmalle. Kohti telttapaikkaa. Tästä ei olekaan pitkä matka siihen telttapaikalle ja nuotiopaikalle. Ja sitten vikana päivänä sit kävellään vähän enemmän tuosta. Tai no enemmän ja enemmän, kun me käveltiin nyt enemmän tuota autotietä, niin sunnuntaina sitten kävellään vähän enemmän mettäpolkua. Itikoita oli aika paljon tossa. Katsotaas vähän, eihän me tonne mennä. Ei me sinne mennä, kun mennään tänne. Tää onkin vähän tiheä.
tiheäkasvunen polku. Vähän matkaa vielä. Ihan poikki on, vaikka näin vähän kävellä. Jotenkin niin painostava tää ilma. Oi vitsi, että puskee soija. Ihan päämähkä. Koko kroppa. Ei tajua, että miten näin paljon hiko. Onko se siitä sit mitä, kun ei ole oikein syönyt tänään ja tuommoista noin. Siinä on väärä järvi edelleen. Tuolla on hienot kalliotkin tuolla. Tänne päin mennään, niin päästä nuotiomestoille. Joo, siellä on porukkaakin tuolla. Kyllä se melkein arvasikin, että täällä jotain on. Jotain jengiä täällä on. Tää on semmonen kuin tää Nuksiosta. Ei kyllä välttämättä. Harvemmin ihmisiltä välttyy. Tänään on jotenkin kyllä semmonen päivä, että ei oo toi ruoka maistunut. Eikä oo kyllä oikein nälkäkään ollut. Tässä on nuotiopaikka ja siinä on huussia ja tossa on puuvaja. Vitsi kun noi on noin lähellä. Teen ottaa paikan pistänyt tuota. Siinä on puuvaja ja väärän järvi ja kirvestä. Hyvä. Pysyy kylmänä. Lähettiin Teemun kanssa kävelee. Siellä oli porukkaa niin saakelist viime illa ja yön. Niin hyvä, että 20 henkilöä riittää. Taisi olla vieläkin enemmän. Ei oo mun juttu tommonen. Et mieluummin sitten
Kyllä se yksi menee siinä, yksi teltta, kaksi telttaa siinä, mutta sitten kun se paisuu, niin ei kiitos, mä tykkään rauhasta. Nyt jatketaan kumminkin tonne kattilan suuntaan ja siitä sit Urjalle ja jossain vaiheessa tehdään pieni nuotio jonnekin ja syödään hyvin ja tuli tämmönen yhden yön juttu nyt. Kun mietin, että joskus vois ottaa ton tarpin pelkästään mukaan ja siihen majoittuu. Mietittiin Teemun kanssa, että voisi olla, että tehdään nyt silleen, että otetaan ensi kerran toi pelkkä tarppi mukaan ja makuualustat. Ja kokeillaan, miten me saadaan siitä hyvän maja. Tää on kyllä ihan hieno järvi tää, missä oltiin, muuten hieno paikka. Kello on 9:30 aikaa aamulla. Herättiin tossa joskus 8 maissa. Oh. Tuolla oltiin. Nyt saa vähän katsoa, mihin astelee. Täällä on pieni tiputusala. Huhhuh. Jatketaan. Soijapukka. Jotenkin niin hiostava keli. Jahast. Nyt ollaan Kattilajärvellä. Siinä on Kattilajärvi. Joo, siinä on Kattilajärvi. Tuolla me oltiin Jape ja Muksujen kanssa silloin yhden videoon tuolla päin. Eikö just oikeastaan tossa kallioon, mikä tossa näkyy, niin tossa istuttiin. Joo. Ehkä on evästauko siinä Urjalla ja tämmöstä. Jatketaan. Tää on aika hieno paikka. Me ollaan tässäkin oltu Japen kanssa. Tossa ollaan oltu pilkillä. Tulossa kyllä ihan lämmin päivä. No lupailikin se vähän. No päätettiin muutenkin mukavempi kävellä tänään kotiin ja viettää kokonainen päivä tässä. Huominen päivä olisi muutenkin mennyt sitten semmoiseksi rämpimiseksi vaan.
tänään saadaan kumminkin vähän oleskellakin täällä. Siinä jossain voisi olla vähän nuotiopaikkaa, niin katsotaan. Tuossa ainakin urheijalla on, että jos ei siinä ole paljon lössiä, niin jäädään siihen sytyttelemään nuotio. Siellä on toisen puolen porukkaakin tuolla. Tässä on urheija. Tääkin aika kirkas vetin. Alkaa ole aika lämmin. Taas ihan mahtava keko. Just tässä polun juurella. Pieni mustikkatauko. Työssäkin Teemu vähän. Joo. On kyllä hyviä. Kohtolla Urjan päässä. Eteläisemmässä päässä. Siinä on toi. Katsotaan, että jäädäkö siihen nuotiopaikaan vai jatketaanko vielä vähän matkaa. Mutta siinä voisi olla ihan hyvä mesta jäädäkin hetkeksi istuskelee. No niin, nyt tultiin tähän Urja nuotiopaikalle. Tuolla on puutavara ja jos tarvitsee käydä huussissa, niin siellä on huussikin. Joo, tähän jäädä. Carbonaaraa ja jauhelihaa. Tää on kyllä hyvä keksintö tää. Se on kannettu tuota järvivettä tuohon. Tuossa olisi kyllä hyvä käydä uimassa vielä kallioon. Joo, nyt odotellaan, että toi järvivesi tuosta alkaa kiehumaan. Sitten pistetään noin karbonaarat ja jauhelihat. Siinä annos. Jäi vielä ton verran tohon noin. Sitten kun syömään, mä jouduin veistää toi puukalikan tohon nyt lusikaksi, kun jäi kotiin lusikat. No, menee se näinkin. Oli kyllä hyvää ruokaa. Pistettiin vähän tota skorpparin joukkoa kanssa.
tässä on paljon kaloja näkyy tossa. Näkyyköhän ne? Jees, päätettiin mennä nyt tonne Meerelammelle. Tonne noin, jos näkyy kuvassa. Ollaan nyt tuolla. Joo. Kohta tullaan Meerelammelle. Nyt mä muistankin mikä paikka se on. Se on tuo kolme perä. Vieressä on siinä ennenkin on tuota. Tuttu paikka. Joo, niin, siinä on toi oikealla puolella Meerelampi. Mä oon vissiin tätä puolta mennyt koskaan. Onko nyt vähän mietin sitä, että onks mä ollutkaan tässä. Kyllä mä varmaan oon, mutta se on tuolla toispuolella. Ei me jaksettu mennä Meerelammelle, mutta me löydettiin tämmönen. Tommonen. Siisti. Täällä on niitä hiiden, mitä nää oli. Peikkoja täällä. Siinä on iso kiven murikka. Kato. Mahtavan näköinen kyllä. Tonne olisi vissiin ylöskin päässyt tonne. Teemu! Ihan siisti tää. On tää kyllä ihan mahtavan näköinen. Teemu! Tuu tänne nyt! Kaikuu. Täällä kaikuu aika hyvin. Ota toi pois. En ota. Jodi. Eiköhän tää ollut tässä tää reissu. Mennään kohti Dysää pysäkkiä ja lähetään kotiin päin. Jotenkin vähän semmonen olo, että ei jaksa. Päätäkin vähän sattuu. Joo, juonutkin on ihan tarpeeksi, mutta en tiedä miksi. Ei aina voi. Jees, mutta ei mitään. Näihin kuvia tunnelmiin. Se on morjens.